Kunnioitettu tasavallan presidentti, arvoisat läsnä olevat ja muut katsojat ja kuuntelijat. Högt aktade Finlands president, bästa ni här i Botniahallen och alla ni som följer med i denna fosterländska sändning. Sotaveteraanien puolesta toivotan teille antoisaa ja muistettavaa isänmaallista juhlapäivää. Veteranerna i Vasa vill tillönska er alla en givande och minnesvärd minnesfest. 27.4.1945 avslutades äntligen kampen om Finland. Lähes 80 vuotta on kulunut siitä, kun kansamme joutui kokemaan lähes käsittämättömiä kohtaloita. Suomen puolelle oli jo talvisodasta lähtien siirtynyt lähes 500 000 evakkoa, joihin minäkin kuulun menetetyn kodin ja kodinpalon jälkeen. Ennen kaikkea toivon, että ette koskaan joudu kohtaamaan jotain vastaavaa. Se, joka silloin piti yksiköt koossa, oli velvollisuuden tunne ja isänmaan pelastus. Ilman esimerkiksi 100 000 naisen uskomatonta panosta Suomi tuskin olisi kestänyt sodista. Jag hoppas mer än något annat att inte Finlands folk någonsin ska utsättas för en sån pina. I dagens läge avgörs också fäderneslandets öde och vad som helst kan hända. Nu är det tid att tänka och handla i tid. Den sista november 1939 var vi så gott som ensamma. Nu när Putin hotar oss har vi tack och lov både NATOs och EUs stöd. Vid den våldsamma kampen om Karelska näset sommaren 1944 satte tyskarnas bombplan de anfallande fienderna i gungning. 9 månader senare såg Stalin till att vi körde dem ut ur landet. Olen itse 80 vuotta sitten kokenut ja tuntenut myöskin sodan kauhut ja hulluudet. Ja osallistun syvällisesti veljeskansamme uskomattomaan tuskaan venäläisten paholaisten jatkuvassa hyökkäyksessä. On vaikeata tajuta, miten ihmiskunta jatkuvasti sotii ja hävittää. Sekä poliittisesti että sotilaallisesti vallitsee kaaosta ja mitä vaan voi tapahtua. Suomenkin kohtalo on vaakalaudella. Talvisodassa olimme yksin. Nyt meillä on Naton ja EUn tuki. Putinin Venäjä näyttää meille inhottavan pelottavat kasvonsa ja aiheuttaa suunnatonta tuskaa maailmalla. Ja Israelin sionistien julma, epäinhimillinen, anteeksi antamaton kosto Gazassa vaan jatkuu. On maita Vähässä Aasiassa, jotka monipuolisesti tukevat Venäjää. Viimeisin valtava ohjusisko lisää vaan globaalista jännitystä. Voimme todeta, miten monen maan sisäiset sotkut ja viha hajottavat kokonaisia kansoja. Suomi ei halua selkkauksia ja sotaa. Ennen kaikkea haluaa toivoa. Suomen onni on venyvä käsite, mutta Suomi on ihana maa. Puhun mieluummin tämän luonnonkauniin maan kansasta ja kesän lämmöstä ja ennen kaikkea
sen hienoimmasta kalleudesta, itsenäisyydestä. Nu i dessa kaotiska tider avgörs hela västvärldens, liksom också vårt lands öde. Ingen känner till Putins hänsynslösa expansionsplaner. Det finns länder som inte håller sina avtal och Finland påminns ständigt om sin dödlighet. För oss är den gemensamma försvarsviljan allra viktigast av allting. Men vi försöker med alla medel undvika konflikt. Vi har lyckan att bo i sämja i ett naturskönt land. Folket vill hålla hoppet levande. Och det är viktigt att vi alla vill och tillsammans kan skydda detta älskade lands ädlaste klenod, självständigheten. Tack ska ni ha.